Joo, tänne tuli tämmönen humalainen kaveri tuli tuota oven taakse, niin en olisi piästänyt sisään tätä, mutta paljonko sinä nyt lupasit sitä rahaa? No 100 €. Annahan 100 €, niin... No. Tällä... Tässähän näin. Tämmöisellä taaksella kyllä ruppee sisälle piäsemään, että... Jos haluaa... Siinä on 40 ja... Siinä on lissa, kun se ei riitä. No niin. Ja siinä on 100. Siinä on 100 €, että piässä sisässä. Tällä piässä kyllä, 100 piässä sisällä, jos haluaa. Niin, niin on Brunokin innoissa, että 100 piässä sisässä. Onko se niinku, että video on julki? Video on otettu kohta julkisessa. No niin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Näihin tunnelmiin. Täältä tähän.